Se on moro. Meikäläinen on manageri ja tänään me lähdetään vähän kuvaamaan vetopätkää ja viettämään Jussia. Tarkoituksena olisi mennä mökille vähän kikkailemaan, jos mä sillä mankilla jotain saan aikaan. Ja vähemmän minikrossia, enemmän mankia. Tai mennään tuolla asenteella tänään. Mukaan lähtee Broidi ja Kunnia vieras, joten kaikki, ketkä loves MC Konu content, niin tää video on vähän farssi. Mutta ei se mitään. Ei mitään. Suora asiaa ja katsotaan vähän mitä tapahtuu. No niin. Ja nyt ollaan päästy heräilemään tähän päivään. Ja lähdetään katsomaan vähän, että mitä tuo hiekkakuopalla tapahtuu. Ja käydään kanssa herättämässä Broidi. Sitten me päästään vähän vetämään. Tuli pieniä mutkia matkaan, täytyy käydä katsomassa derbiä. Siitä ilmeisesti irtos eturatas kokonaan paikoiltaan, niin täytyy käydä katsomassa sitä. Missäköhän se täällä mahtaa olla? Ei oo harmainta aavistusta. Siinähän se. Siinä jotain vikaa. Sillä lailla. Ketjut pois. Hypännyt paikoiltaan tietysti. Ei kun toi rataas on hypännyt tuolta pois. Saatana kun tää mökkireissu oikeesti latelee mulle näitä vastoinkäymisiä. Nyt loppuu tuosta samuraistakin bensa. Keskelle tätä tietä. Oi saatana. Kova on kohu. En tiedä mikä oli, mutta mitkä fiilikset? Ihan kivat. Tässä nyt pohdittiin, kun derbi on rikki ja konsertti soi, että pitäisikö tässä vaiheessa lähteä sitten revittämään tätä mankia. Tulee vähän lyhyempi video. Kyllähän tämä tilanne nyt vituuttaa, mutta ei mitään. Ihan väärä biisi. Till I downfall, my love, if you
downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love, you say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. Semmonen setti tällä kertaa. Loppukesä oli kutakuinkin ton näköinen. Ainakin mökin puolesta. Ja joo. Jos joku kyseenalaistaa siellä jossain kommenteissa, että minkä takia NCS, että minkä takia tällainen Grootopia-musiikki, niin Vai Villus on helvetin bangeri biisi, ja jos joku on eri mieltä, niin sehän meinaa sitä automaattisesti, että te ootte jonneja. Joo, mutta sellainen setti. Ei mitään. Leuka ylhäällä, peukut pystyssä. Meikäläinen on manageri. Se on moro.